Energy. Ja sopivasti keskiyön taitteessa otetaan todella mielenkiintoiset ihmiset sisään. Paranormal Investigations Group, veljekset Mika ja Markus Nikkilä, tervetuloa. Joo, kiitoksia. Kiitoksia. Iltaa vaan kaikille. Kertokaa nyt ihan omin sanoin, mitä te oikeastaan teette? Elikkä me tutkitaan paranormaaleja ilmiöitä. Niin, te selvitätte, joo, että löytyyks... Mikäs niinku merkit ylipäänsä siis niinku... Tai siis miten te sen teette? No mä voin sanoa ottaa tohon kiinni, niin ihan tuonne peruskeissi on se, että ihmiset ottaa meihin yhteyttä ja keskustellaan heidän kanssaan, mitä ongelmia heillä on ollut, ja sit me mennään paikan päälle ja tehdään 5-6 tunnin tutkimus ja käydään sitten materiaali läpi ja katsotaan, mikä se tilanne siellä talossa oikeasti on ollut. Et tyypillisiä merkkejä yleisöstä ilmiöistähän on ihan äänet ja semmoinen selkeä läsnäolon tunne. Ja myöskin ihan kosketuksia on tapahtunut ja kaikkea tämän tapasta. Että. Kosketuksia? Joo, pitää paikkansa. Eli esimerkiksi minut henkilökohtaisesti on Kytäjän kartanolla aikanaan työnnetty suomeksi sanottuna Lärvilleen. Oikeesti? Pitää paikkansa. Mistä teillä on tullut tämä idea? Onko tämä lähtenyt niistä omakohtaisista kokemuksista vai minkä takia? Pitkän ajan kiinnostus. Okay. Asioita, näitä asioita kohtaan. Että... Mutta ei varmaan löydy ihan mistään bilteemasta laitteita. Hongkongista lapulla. 99, tällä menkällä löydät haamun. Kerro vähän teidän välineistöstä. Ei, kyllä tosiaan, että me ollaan tilattu kaikki noin meidän välineistä tuolta Jenkeistä. Okei. No minkälaisia ne on? Okei, eli siis meidän päälaitehan on tuo Ghostbox, otanko me tämän esiin oikein? Otetaan boksi esiin. Meillä on nimittäin live-striimi Iltalehden sivuilla ja myös meidän Snapissa, Instagramissa, nrifi, löytyy materiaalia, että sieltä löytyy kaikki on kuvat saatavilla. Suoraa kuvaa, miten Paranormal Investigations Group tutkii asioita. Miten te siis otatte yhteyttä, niin otatteko te niinku pahoihin henkiin yhteyttä? Ei missään nimessä pelkästään mitenkään pahoihin henkiin, että kaiken näköisiin henkiin. Eli henkiähän on se on harha käsitys ihmisillä, että henket on aina pahoja. Eli niin. Myöskin hyvin paljon ihan hyviä henkiä, kaiken näköisiä vastaavia. Ja tämä on yksi meidän päälaite, tämä Ghostbox-laite. Ja tämä laite, mikä skannaa satunnaisesti radiokanavia halutulla nopeudella, muodostaa samalla niin sanottua white noise-ääntä. Ja tämän avulla on mahdollisuus saada yhteys henkiin aivan suoraan. Ja jos käy vilkaisee meidän tube-kanavaa, niin näkee, että se on niin kuin karua faktaa. Mm. Ja tämä on semmoinen juttu myöskin, että tämä ei mikään, niin kuin, tätä on aikanaan jo Seijaa käyttänyt aikanaan jo 60-luvulla omiin tutkimuksiinsa. Tämä on vaan nykyaikainen versio siitä. Mutta minkälaista kamaa sinne tuskin aamu lähettää tekstarjat, moi. Niin, rupeakohan laulaa siellä vai? Ei vaan, siis hommahan menee sillä lailla, että mennään paikan päälle, ruvetaan esittämään kysymyksiä, mikä tavallaan niin kun yritetään avata sitä tutkimusta sen kautta. Me kysytään vaikka ihan perusoltus vaikka tämmöinen, että tässä on Mika ja Markus paikalla, onko täällä muita paikalla? Okei. Sitä voi tulla joskus jotain, joskus ei. Eli tämän laitteen kanssa pitää olla totta kai myöskin hyvin skeptinen, että kaikki se, mikä tulee läpitte, ei ole sitä, mitä me niin kuin haetaan. Joo. Mutta sitten kun materiaali käydään läpitte, niin sitä paljastuu kaikenlaista. Ja sen haluan vielä sanoa, me oltiin justiin männän viikonloppuun Hatanpään kartanolla Tampereella, ja huomenna tulee tupeen se 30 minuutin pätkä, ja mä voin sanoa niin, siinä on semmoista kamaa, että... Kerro vielä se Tube-kanavan nimi. Se on Paranormal Investigations Group Finland. Okay. Sinne vaan katsomaan. Ja nyt totta kai, kun te olette täällä ja teillä on toi laite mukana, niin me halutaan tietää, löytyykö Energyn studioiden tiloista, löytyykö Energyn toimituksesta jonkinnäköisiä henkiä, mihin voitaisiin ottaa yhteyttä. Mitä asiaa heillä esimerkiksi on? Ärsyttääkö heitä esimerkiksi Jeren toi kamala meteli, mitä hän pitää, tai niin, piereskeleminen sun muu, mitä sinäkin harrastat siellä? Siellä on kaikki kummitusten haamuja ja kaikkien paranormaali-ilmiöiden ruuat, jonka mä kyllä teen. Niin. Kyllä. No oli kyseessä mikä tahansa, niin jos täältä jotakin nyt löytyy, niin te ilmeisesti ootte ne tyypit, jotka voitte sen löytää. Joo. Kyllä. Pitää paikkansa. Päästetään teidät hommiin. Mä just tossa juttelin äskettäin, mä oon siitä nyt jo muutama tunti aikaa, mutta Eveliinan kanssa, kun hän kävi täällä ja hän uskoo myöskin kivenkovaa näihin henkiin. Ja Eveliina sanoi, että hän ei usko, että täällä on ketään, koska hänellä ei ole sellaista fiilistä. Okei. Okay. Minkälainen alkukutina teillä on? Vaikea on kyllä sanoa. Niin vaikea on sanoa, että... Näin siis faktahan on se, että se vaatisi sen, että
Me oltais täällä tyyliin 6 tuntia, ovet lukossa kaikki ja kaikki pois. Beks. Eikä kaksin tutkittaa. Okei, niin että se olisi täysin suljettu. Se vaatii tiettyä rauhaa se kyllä. No mutta hei, päästetään teidät hommiin. Me tullaan tämän lähetyksen aikana seuraamaan, että mikä on tilanne. Löytyykö Energyn toimituksesta tosiaan jonkinnäköisiä henkilöitä? Energy. Ei olla muuten yksi studiossa. Ei, Paranormal Investigation Group, pojat, kävitte tässä äsken meidän kanssa kertomassa vähän siitä, mitä te teette. Ja me laitettiin teidät hetkeksi ajaksi hommiin katsomaan, että minkälaisia ilmiöitä täältä meidän toimituksesta löytyy. Te olette nyt skannaillut 1,5 tuntia tuolla laitteiden kanssa. Kertokaa, löytyykö sieltä mitä? No, sanotaanko näin, että mahdollisesti. jotain pientä. Oho! Niin, koska tässä on hyvin hedelmällinen maaperä, jos tämä on vanha tehdasrakennus ja tää on. Voi olla kaikennäköisiä ihmiskohtaloita sun totta. Muuta. Tää ei ole mikään uusi rakennus todellakaan. Historia. Helsingin Lauttasaaressa siis ollaan. Tää on tämmönen about 4-kerroksinen vanha tiilirakennus. Mitä te luulette, millä mahdollisuuksilla me tullaan tänä yönä kuulemaan jonkinnäköistä yhteydenottoa näihin henkiin? Onko se edes mahdollista? No siis, totta kai. Totta kai, totta kai se on mahdollista. No. Teittekö te jotain tarkempia löytöä, kun te käy kierrätte tossa? Miltä se vaikutti? No, se vaatisi toki sitten vähän pidempää perehtymistä, niin. Ettei ehkä noin lyhyellä sen 1,5 tunnin setillä. Niin. Mutta jos niin. Olisi koko yö, niin ehkä sitten saataisikin vaikka mitä. Ei tiedä, mitä saat. Niin. Mutta jotakin on löytynyt. No. Me palataan kohta teidän kanssa asiaan ja katsotaan sitten, että mitä sieltä on löytynyt. Ja jos saataisiin vaikka yhteys tuonne tuon puoleiseen, niin se olisi kyllä mun mielestä upea mahdollinen kokemus. Sitten mä jään tänne yöksi kokonaan. Energy.